Jos sä haluat opetella jotain kieltä kunnolla silleen, että sä oikeasti näet tuloksia ja jaksat jatkaa pitkään, niin sun ensimmäinen tehtävä on rakastua siihen kieleen. Koska kun sä oikeasti tykkäät siitä, miltä se kieli kuulostaa, kun sä oikeasti haluat kuulla sitä kieltä, kun sä tulet iloiseksi joka kerta, kun sä kuulet biisin sitä kielellä tai kuulet, kun joku puhuu sitä kieltä, niin sit sulla tulee olemaan niin paljon sisäistä motivaatiota opiskella, että se tulee kantaa pitkälle. Mä ryhdyin just opiskelemaan espanjaa ja se mitä mä teen nyt on, että mä kuuntelen ihan sikana Rosaliaa ja Bad Bunnyaa ja opettelen niitä sanoja, fiilistelen niitä biisejä. Jos sä tiedät enemmän hyviä espanjankielisiä artisteja, mitä mun pitäisi kuunnella, niin kommentoi. Ja jos sä opiskelet suomea ja haluat rakastua entistä enemmän suomen kieleen, niin tässä on muutamia mun vinkkejä siitä, mitä artisteja sun kannattaa kuunnella.